resurssipulaa vaivaa terveydenhuoltoa ja poliklinikatyötä kuormittaa. Ja on vuosia jo kuormittanut nämä potilaat, jotka tulee tämmöisen syömistä kuulun sivuaineen vuoksi meidän arvioon. Ja 80-90% kaikista näistä perusterveydenhuollossa kuuluista sivuäänistä niin on täysin viattomia. Siellä ei ole mitään rakenteellista sydänvikaa. Perusterveydenhuollossahan se on tosi vaikeaa. He ei kuule tämmöisiä oikeita rakenteellisia sydänvikoja. Ne on niin harvinaisia, niin ei heillä ole semmoista sisäistä kirjastoa, mitä meillä täällä, jota me päivittäin ollaan niiden kanssa tekemisissä, niin mä ymmärrän, että se on heille tosi vaikeaa. Niin kyllä se monesti se vaaka kallistuu siihen, että no pistetään sitten erikoissairaanhoitoon ja kustannukset vuositasolla on semmoinen 300 000-400 000 euroa. Nämä resurssit, jos voitaisiin käyttää johonkin muuhun, se olisi tietysti hieno asia. Lähdettiin kehittämään tämmöistä niin sanottua älystetoskooppia, joka toimisi sitten siellä perusterveydenhuollossa neuvolalääkäreiden, koululääkäreiden apuna. Tuosta signaalista, kun kaikki nuo kuuntelupaikat on nauhoitettu, niin sitten se analysoi sen signaalin sen meidän kehittämän algoritmin perusteella ja sen jälkeen antaa tuloksen, että onko tämä normaali vai epänormaali. Sen toimivuus on aivan erinomainen. Tunnistaa semmoinen 95% sivuäänistä sillä tavalla, että pystyy sanomaan, että onko tämä poikkeava vai normaali.